Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me ollaan Alastaron moottoriradalla. Ja minkä takia me ollaan täällä, mä halusin ajaa Legendsia. Ja sit videon lopussa mä pääsin jonkun aivan sairaalaitten kyytiin. Mut kiitoksia kun olet löytänyt tämän kanavan uudestaan pienen tauon jälkeen, koska Chicago Rifti vei aika paljon aikaa. Ja pahoittelut, ettei videot ole tullut. Ja sit Chicago Riftissäkin tehdään video, kun mä vaan saan sen editoitu, koska siinä on paljon materiaalia. Mä oon kuvannut kaiken. Mä oon kuvannut kaiken ja mä teen teille kaikki, mitä teille tehdään. Mitä? Pidetään tauko heti. Pidetään tauko. Mut joo, nyt mennään pidemmittä puhetta videon pariin. Ai niin, tuli muuten mieleen, että sitten kun te ootte ajellut noilla kaikilla legendseillä ja systeemeillä ja ottanut sen tasoittavan lonkeron ja kaljan siinä selkeä, ja enää ajaa autoilla, niin sit voi ottaa tämmöset. Ja me pitää pienet tiimin väliset kilpailut tossa takana olevalla. Onko tämä sitten karting vai potkuautorata, mutta olisi aika hauska. Pitäisikö meidänkin tullut tänne tiimipäivälle? Mitäpä ootte mieltä? Kato mitä tuolta mahtaan! Maaliviiva! Niin, mä voitin! Voitit? Onneksi olkoon, voitit kultaisen pokaalin. Mennään tehdään tuon uulehtaa. No niin, meikäläinen eksy Alastarolle. Morjesta. Morjesta. Ketäs meillä on täällä vastassa? No, Tuomala Henri, että Alastaron puolesta täällä. Eilen vähän laitoin viestiä, kun kiinnostaa toi Legendsi-homma, niin teillä ilmeisesti onnistuu tää tämmönen niinku Legendsillä ajo, jos ei oo omaa autoa. Kyllä vaan, että meillä on 8 Legendsiä täällä käytännössä ympäri kesää, ja niillä pääsee kukaan vaan ajamaan ja koittamaan, jos tulee tämmösiä tarpeita yllättää. Onko teillä muita autoja kuin Legendsiä? Joo, meillä on sitten superautoista Ferrari, Porsche, Lamborghini on täällä. Sitten meillä on tuommoinen radikaali, Formula 4 pari kappaletta, Pancappi-auto, sitten tuommoinen V-tonni 600 kilpa-auto. Että vähän laidasta laittaa löytyy laitteita. Käydään ilmeisesti tutustumaan vähän rataa, että missä päin se niinku menee, kun ei kartturi oteta kyytiin. Joo, käydään vähän katselleen, niin helpottaa sitten, kun lähdet kohta todennäköisesti Legendsillä ainakin koittamaan, niin helpottaa sitä sinun hommaa siellä radan turvallisuus. Niin, siis niitä sisälle tulla. Niin. Kyllä, että jarrutukseen tuu. Kyllä. Tiellä. Tuohon tuolla näkee asfalttia tuohon. Joo, täällä on käytännössä joka kantti takana on asfaltti. Meillä on rätkät suuri asiakas, mutta täällä kuitenkin niin niille on hyvä, että jo heti siinä hiekkaan. Mikä tossa on pääsuoralla Legendsillä, niin onko se 50 vai 100 metrin kohdalla jarrutus? Se on noin 75. Joo, siinä välissä. Niin, ja sä suosittelet aloittaa sitä 100 kyltille ja lähtee pikkuhiljaa sieltä. Joo. Tässä mutkassa on tuossa 100, että tää on niin käytännössä radan tiukin mutka ja suuri nopeus tulee tähän. Joo, paljon tossa Legendsillä saa huippunapautta? Noin 175 tulee tuo Legendsillä. Tulee aika nopea vaan suuri. Ei tarvi jarruttaa, mutta semmonen pieni kevennys. Ja siinä on sama juttu, että kantin takana on kyllä asfalttia vielä, se ihan enää taipu. Ja tämä on tosiaan viime kesänä tehty tämä radan laajennus. Joo, tästä. Legendsillä tullaan käytännössä, toki tarvii olla hyvää linjaa, niin tullaan kaasu pois ja onkin tähän asti. Ja sitten ruvetaan katsomaan, miten se taikuu. Tää on aika pitkä mutka. Tosi pitkä ja haastava just, että saa pysymään perään ties. Onks tää yhden käännön mutka vai onks siellä kaksen? No Legendsillä yhden, mutta isommilla autolla kahden apeksin mutka on tuo. Joo. Alamäki jarrutus. Tässä kans aika lailla 100 on sitten jarru. Ja hyvä niin lähtökohta lähteä hakemaan. Ja tulee taas pitkä. Aika tiukka jarrutus tässä. Pitkä oi. Joo, ja se on vielä alamäki, niin se vähän meinaa Joo. viettää. Siinä on varmaan hyvä ohituspaikka kisoissa. Joo. Sitten on taas kahden apeksin mutka, että ensin käydään sisällä, mennään ulos ja taas leikataan jossain kotiin sisälle. Minkälaisia autoja nämä Legendsit nyt niinku on? Just puhuit tossa, että meillä Skylineissa, kun on, joudutaan vähän värkkäilemaan kaiken näköistä, niin sieltä tuli hyvä kommentti, että kun tässä sarjassa ei silleen niinku saisi mitään värkätä. Niin ei niitä saa vaihdella mistään muualta. Et se on aina otettava niinku niin sanottu alkuperäinen osa, että tehdas tekee osat ja me vaihdetaan niitä tehtaan tekemiä osia. Sinne ei saa niinku itse tehdä mitään. Niin,
mikä teidän mielestä on se Legendsin juttu tavallaan, mikä teidät tähän? Kai se on yksi tyyppi luokka, että kaikilla on suunnilleen samanlaiset autot. No nyt tästä löytyy ilmajäähdytteistä ja vesijäähdytteistä kannattaa, että siinä tulee vähän eroa, mutta rungot on samat, samalla pyörällä ajetaan. Ja tekniikka on käytännössä niin. Täysin samaa kaikilla, muuten tosiaan se moottori voi olla kahta eri versiota tällä hetkellä on siitä. Ja itselle ainakin niin se kisailu on se juttu, että siellä on kuitenkin lähemmäs 50 autoa joka kisaviikonloppu viivalla, niin kaikki, siellä saa tosissaan vääntää. Kaikki ajaa jonkun kanssa kilpaa. Niin. Mites kun tossa näkyy kahta erilaista rengasta? Tässä on, tässä 2/3 on tämä vuotinen rengas ja tuossa on vanha uusieri, jolla ajettiin ennen. Sitä ei käytetä enää, mutta nyt ajetaan tuolla. Onko toi katurengas toi? Oh. Onko tähän jotain muutoksia tälle renkaalle? Teettekö te niinku tiimin kanssa jotain? Mikä auto toi? Toi on Radical. Mikä Radical? Mikä sen, minkä pohjalle se niinku se on niinku Englannista kai se on lähtöisin, mutta siellä on ihan putkirunko ja on tuommoinen open wheeleri auto ja siellä niitä on muutama eri mallia, mutta meillä on tällä radalla tuommoinen missä on 1500 Hayabusan moottori, että se on aika hieno peli ja sinällään helppo ajaa, että on ihan läppävaihteet ja ei tarvitse tulla ajaessa kytkimen kanssa sohlata. Tietenkin se on sliksirenkkainen auto, että se on osalle haastava, mutta ihan niin kuin täysverinen kilpa-auto. Mutta se on niin kuin vuokrapelinä täällä? Sillä pääsee kans kukaan vaan ajamaan. Että noihin meillä on tietenkin Radikaali ja Formula sillä, että täytyy ensin ajaa vähän Legendsia tai jotain muuta. Ei niin tehokasta autoa pohjalle, että nähdään, että ylipäänsä hallitsee ajamisen, niin joo. Sitten uskaltaa päästä sinne. Yes. Eli nämä renkaat, tehdäänkö näille renkaille jotain, että mistä haetaan niin erot niin sanotusti? Joka kuskilla on tietenkin oma rengaspaine, varmaan driftissä sama homma, että niiden kanssa pelataan, mutta muuten niin näissä on ajetaan tämä ulkolaita yleensä vähän alas tai ajetaan se alas. Se koko ajan paranee, että kun on täyskorkeana, niin se on vähän semmoinen nulju, että joo. Ei ihan saa parasta pitoa. Tässä autossa on tällä hetkellä käytännössä sadekelirenkaat alla, että se on noin sekunnin kierroksessa varmasti hitaampi versus semmoisen, mikä on ajettu rengas tavallaan kuivankelirenkaaksi. Eli täällä ei niinku ole erillistä saderengasta ja kuivankelirengasta, vaan se on vaan sitten uusi rengas on sadekelirengas ja käytetty rengas on sitten niinku sliksempi. Just näin. Kyllä. Siinä pitää vähän pelata silmällä sitten, että millä niin kuin joo. Ja mikä Legendsissä on, niin kustannustaso on aika matala versus mitä moni kilpa-autoluokka on, koska rengaskulut tässä on tosi pienet. Että sliksiluokissahan käytännössä tarvii olla pari settiä renkaita joka viikonloppu, niin täällä ajetaan kahdella setillä käytännössä pystyt ajamaan koko kauden. Ja rengas ei niin kuin maksa juuri mitään versus tuommoinen sliksirengas. Paljon tommosen niinku kausi, kaikkihan aina kysyy, paljon kausibudjetti sitten tämmöseen halvimmillaan tai keskimmillaan tai tietty se pärjäämisestä riippuu, mutta pärjäämisestä ja miten paljon osaa itse tehdä ja pystyy tekemään, niin vaikuttaa, että täällä on kuitenkin kaupallisia toimijoita mukana, jotka pystyy tekemään välihuoltoja tai isompia remontteja ja osa pystyy tekemään ne itse, mutta sanoisin, että 6-15 tonnin välillä on, sanoisin, että tai on kuullut, että kuuellakin joku pystyy viemään kauan läpi, mutta itse en ihan usko niin pieneen kausibudjettiin. Eli jos mulla on vaan halu ajaa tämmöstä sarjaa, niin mun ei tarvi ostaa autotallia ja autoa, vaan tämmöset kaikki löytyy niinku vuokrattavissa ja tiimikin. Kyllä löytyy semmoisiakin paketteja varmasti Suomesta. Okay. Mutta se ei ole ihan niin halapa paketti, että siinä tietenkin on. Siinä mennään vähän yli 6 000. Siinä mennään, koska se on käytännössä avaimet käteen paketti ja yleensä silloin. Ja silloin välihuollot ja muut jää tavallaan sille tiimille, kuka sen pyörittää. Niin. Se oltaisiko 30 silloin suunnilleen? Joo, alle. Että varmaan siinä 20 ja 25 välissä on semmoinen niin kuin kypäräkainalossa meiningillä.
se homma. Kuulostaa oikeasti pahalta budjetilta, jos ajatellaan, että halutaan kisaa jotain. Kyllä, ja sitten suosittelen kaikille tulla katsoa ainakin niitä kisoja, että se on oikeasti tosi näyttävä luokka tuolla radalla, kun on koko ajan toimintaa ja tapahtumaa. Ja näillä autoilla ohitellaan kuitenkin, että näissä on aika kova tuo imuvaikutus ja sitä myöten niin ohituksia saattaa tulla monta todella, kierroksella. Niin, monta kierroksella ihan niin muutaman kuskin kesken pelkästään. Montas noita autoja on kerralla radalla? Niin paljon kuin on ilmoittautuneet, että meillä oli täällä viime vuonna Alastaron kisassa niin 52, jos en väärin muista. No, aika paljon. Oh. Moottori. Tässä on moottoripyörän moottori. Onko se jotain tarkempia? Joo, Yamahan 1300 kuutioinen. Että oikeastaan siksi, miksi ne noi on jäämässä pois, niitä ei meinaa enää oikein löytää markkinoilta. Joo. Minkälainen vaihteisto siellä on sitten? Siellä on prätkävaihteisto. Ihan prätkä. Oma. Muistatko, mitkä vetää? Siis, onko ne tehtaan tekemään? Ne on ihan jenkeistä tulleet tehtaan. Ei saa käyttää mitään itse tehtyä. Elikkä siinä on kardaani. Ja siellä on... Minkä perä tässä? Toyotan perä. Hiasen perä. Sovitaan niin. Ja se on 100% lukko, eli siellä on spuuli tai... Pystyykö sitä välityksiä vaihtaa vai miten se niinku, miten näissä vaihdetaan valitukset? Onko se perästä vai vaihelaatikosta? Perästä. Koko murikka vaihdetaan sitten. Niin joo, eri välityksellä olevia periä on. Ja nekin on luokiteltu ne välitykset, että ei niitäkään voi vaihdella ihan tosta kaiken näköisiä. Teillä on tämmönen Ice Boys-tiimi, mitä toi tarkoittaa? No se on oikeastaan lähtenyt meillä jo minun karttinkin ajoista silloin 20 vuotta sitten. Me ajettiin tavallaan silloin Ice Bossin nimeen alla. Ja nykyisellään niin meillä on Legendsin maahantuonti ja tietenkin tiimitoimintaa. Me pyöritetään muutamaa autoa näitä Legendsin kisoja ja se on meidän tiimi se. Kaikilla on samanlainen äänenvaimentaja, kaikki käyttää samanlaista äänenvaimentajaa ja putken saa tehdä kaksituumaisesta putkesta rosteria tai ihan tavallista rautaputkea, mutta äänenvaimeni kaikille samanlainen. Joo. Nyt on sitten aika kokeilla, että yllättyykö Nikolla jalat polkimille. Voi sanoa, että ainakin mahun tänne, että tää on varmaan yleensä toisinpäin, että mä näe tältä. Tässä on niinku näkymä, kun Niko menee autoon. Normaalisti nähdään täältä, niin meikälle näkee tästä näin. Niin Näetkö sä tuon sokaan tuolla konepelissä? No, täältä en näe. No niin, täytyy sinua vähän. Sen verran sulla tarvitsisi nähdä, niin ei tarvitse taivaallekaan nähdä. Joo, en mä tosiaan... Sanotaan, että varmaan 15 senttiä pitää nostaa. Siinä on tosiaan penkki niin alhaalla, että sä keksit jotain muita ratkaisuja. Katsotaan vähän pienempi penkkinen auto, että kui siellä äijän käy. No niin, nythän tästä jo näkee maailmallekin. Tää on huomattavasti parempi. Täällä on nyt 4 poljinta, niin. Sen mä tiedän, että nää kun mennään yhteen, niin tää on jarru, niin onko se niinku, se on... Joo, eli siellä on, voi jarruttaa vasemmalla tai oikealla, että se tulee aina tuommoisella, että on niin sanottu tupla poli siellä. Joo. Ja jos ei ole juuri radalla ajanut, niin ehkä luonnollisin tapa on jarruttaa sillä oikealla, niin kuin henkilöautollakin tulee jarrutettua. Itse en osaa oikealla jarruttaa. Joo. Mutta se taas, kun vaihdetaan kytkimen kanssa, eli ylöspäin, kun vaihdetaan, niin näpäytetään kytkintä ja samaan aikaan vetästään pykälä isompaa itteenpäin sieltä. Elikkä tässä on monivaihteinen tää on. 5-vaihteinen ja moottoripyörän laatikko, eli nyt kun se on vapaalla, niin ykkönen on sinne eteenpäin ja sitten kakkonen on. Joo. Kakkosen. Joo. Nyt on kakkonen.
tuota, alaspäin kun mennään, niin ensin mennään jarrulle, silloin kun auto on vielä suorassa. Ja sitten kytkin ja pykälä pienempää ja välittömästi kytkin ylös ja käsi takas ratti. Että ei jää käsi sinne vaihekepille makaamaan ja toinen mikä ei kävisi, että rullataan kytkin pohjassa sinne mutkaan, koska se auto vaan puskee ja todennäköisesti sitten oksaa kesken mutkaa, että hetkinen, mulla on kytkin pohjassa, nostaa kytkimen ylös ja perälukkoa ja pyörähdys. Eli veto päällä noissa veto koko päällä ajan. Koko ajan käytännössä. Että kytkintä vaan sen verran käyttää, että saa joko isommalle tai pienemmälle. No. Eli tälle ei ajeta rullauksia niin kuin kytkimellä, vaan moottoria? Ei yhtään käytännössä, koska tässä ei ole mitkään huipputehokkaat jarrut, niin sä tarvit sitä moottorijarrua. Joo. Sinne peliin kuitenkin, että sä saat tehokkaasti välikaasun kanssa pienemmän. Jaa. Saa vain kierrokset tarpeeksi alas ja osaa laittaa sen välikaasun samassa rytmissä sen jaa pienemmällä. Ja ylöspäin riittää, että sä kevennät kaasua käytännössä melkein nollille ja kiskaisit isompaa ja välittömästi kaasupohja. Joo. Suorakytkentähän mulla on siinä omassa autossa, mutta tota noin, kyllä mä sit kytkimen, siinä on niinku toivottu sitä kytkintä silti. Että kyllä varmaan tulee kytkimellä. Mä luulen, että sulle on luonnollisempi tapa ajaa kytkimen kanssa, mutta se on tosiaan tärkeintä, että ei jää sinne rullailemaan sen kytkimen kanssa. Joo. Joo. Jännittääkö teikäläistä, mitä täällä tulee tapahtumaan? No. No. On tottunut näihin hommiin jo, niin jännitys on aika pientä. Onko sä lähdet driftaamaan? No tota, toivottavasti en tällä. Kyllä tälläkin voi riittää. Tällä voi driftata, mutta se ei ole nopein tapa edetä. Että tässä on kuitenkin se nopeus se tärkeä juttu. Mut näyttävä. No joo. Tota, tässä on muutama nappi siellä. Tota. Mun tarvii tietää, että tuolta menee sytytysvirta päälle ja tuossa on starttinappi. Silloin kun tuossa palaa valoon, niin auto on vapaalla. Joo. Tuosta menee käynti. Jos tulee hätää tuolla, että tarvii sen autosammuksiin, niin vipuu alas tai päävirtää pois. Se on takavalo, eli sateella käytetään näissä takavalo. Joo. Ja sitten siellä onko se flekti ja tota, vesipumppu. Onko tässä edes flekti tässä? Tuossa on kierroslukumittari. Ei ole vaihennäyttöä, joudut itse vähän kuuntelemaan moottoria, mutta kierrokset saa koko ajan olla käytännössä yli 7 tonnia. Okay. Ja näissä ilmajähdytteisissä on rajoitin 10,5 tonnia. Niin. Mutta käytännössä 9 tonnin jälkeen ei siellä ole enää hirveästi voimaa, että noin 9 tonnissa isompaa. Niin, että vääntö loppuu siinä vähän 9 tonnin jälkeen. Ja se on monelle, joka ei ole ajanut tämmöisen moottorivirran moottoriautolla, niin vaihtaa niin liian aikaisin isompaa. Eli saa kierrättää kyllä sinne yli 9, vaikka 10 tonnia, että ei se ole vaarallista. Siellä on rajoitin sitä. Joo. Mä tein sulla vähän foamia, niin sä näet muutakin kuin lintui. Se on oikein. Joo, meikäläisellä kun ei ollut mitään varusteita mukana, kun jätin Lahteen kaikki, niin täältä ilmeisesti löytyy. Ei tarvitse tulla kuin shortsit jalassa tänne. Niin. Joo, ei. Shortsit ja lompakko riittää. Täälläkin se on vähän niin kuin ulkomaan reissulle lähtisi. Niin nykyään pääsee. Kännykässä on nämä sovellukset. Kyllä. Mitä täytyy ottaa lompakkoa? Kyllä, että täällä on tuota, löytyy kengät, puvut, kypärät ja hanskat. Ei tarvi olla omia vehkeitä. Eli siinä on kypärä ja sitten siellä on haalarit ja hanskat ja kengät. Ei mitään, lähdetään sovittaa näin. Ei muuta kuin kamat niskaan ja radan. Yes.
tää on ihan törkeen siisti. Ja on, on vaikea etsiä ne oikeat jarrutuskaat ja saa sit ja pitää jarruttaa. Ja iso suositus, jos et oo käynyt kokeilla Legendsiä, niin Tuolastarolle testaamaan. On vörtti, on vörtti. Tää on makea, tää on makea. Kiitoksia. Sinnekö pitäis tulla kyytiin vai? Joo. Oi voi. Nyt on hymy kyllä sen näköinen, että... Ei tää ei oo paha. Ootapa kun pääset ton radikaalin kyytiin kohta. Ei. Siinä jaksossa, kun mä menin maalivahille. Oh. Tälleen poistetaan mukavuusalueet. Hyvä! Tää on nyt vähän jännitti jo. Ojava. 8 voitin omat pelkoni ja tällaista, mutta nyt mä en osaa niin oikeas kuvailla tätä olotilaa, että mikä se tällä hetkellä on, koska mä menin tonne kyytiin ja mä en todellakaan ihminen, joka haluaa olla kyydissä. Voisin itse ajaa, mutta en olla kyydissä. Oletko sä ajanut täällä aikaisemmin? Oon, mä ajanut. Kaksi kierrosta tänään. Milloin aikaisemmin? Tänään. Ja sitä aikaisemmin? En ikinä. Niin, tää on hyvä. Kiitos, kiitos. Neelaisi menee tolle, tonne kyytti. Onks hurjaa? Isinkin mielestä vähän hurjaa. No, ei auta, tähän on lähetty. No. Sillä lailla. Katsotaan miten käy. Ja joo. Kyllä, pelottaa. Okei. Okay.
Ihan sairasta. Vittu komeeta. Oli itsellekin niin saatana hauska. Sanotaanko näin, että ei auto voi kääntyä tosta vauhista ja pysähtyä. 180 ja tonneja. Oon mä niinku hurjis vehkeissä ollu, mut en mä tämmöses vehkeissä ollu. Tässä on aika hyvä fiilis, kun lähtee tuo kierroksus nousee ja muuta, niin vittu, tällä oli tässä itselläkin. Melkoinen pito. Siis ihan järjetön pito. Siis ei auto pysähdy tommosesta vauhista ja käänny mutkaa. 180 ja katon silleen, että kiihtyy vielä ja mutkaa 50 metriä. Siis siinä kohti, kun mä jarrutan yleensä, niin kun, tai yleensä, noilla neljällä kierroksella yleensä, niin tuota, Legendsillä tulin silleen, niin kun, että siinä oli puolet, olisiko ollut varmaan joku satainen vauhtia ja katoin, että 70 metriä, niin toi on ihan maksimi. Tässä vielä kiihdyteltiin 50 metrin kohdalla 180 vauhtia ja siitä sitten 30 metriä liinatkin, niin voitte vaan kuvitella, että miten nämä sisuskalut liikkuu täällä. Mutta en mä tiedä mitä noista G-voimista, mutta kyllä se vähän tuossa lemminkäisessäkin tuntuu, että jotain siellä niin kuin menee sivuttaa. Että joo, kaikki säilymät. Ja sä oot ihan hengästynyt, että kyllä se ottaa niin kuin ihan tuohon. Mua hirvitti yhtä paljon kuin suakin. En mä enkä usko, että se kääntyy todesta vauhdista. Mutta näköjään, onneksi kääntyy. Niin siis sä et ollut tätä vauhtia ainoa ennen tätä. En todellakaan. Kiitos. Kiitos. Kiva, kun jaot sen kanssa. Joo, ei mitään. No, tää on ihan luotettava kyyti. En ikinä ole mennyt, mutta usko on kova. Vahvalla pohjalla. Vahvalla pohjalla. Kokemuksia rikkaampana taas. Tähän voisi laittaa tänne, että minkä takia naiset elää miehiä pidempään. No, tässä mä täysin tähänkin hommaan. Kyllä. Yes. Ehkä musta tuntuu, että sä vähän niinku tiesit mitä. Ei, mä tiennyt. Mä en ollut ikinä kenenkään kyyti. Mä oon vaan ajanut sillä. Ei mitään, kiitos. Oliks paha? No, en mä oon nohorjaskyydessä ikinä ollut. Että joo. Kyllä se oli. Se miten se jarruttaa, niin kun pysähtyy vielä tosta 50 ja 150 metrin kohdalla. Joo. Mä katsoin mittari, että oli pitkälle 180 tuolla takamutkassa. Joo. Ja sit siitä 50, tai itse asiassa siellähän ei ollut mitään kylttiä, kun mä ajattelin, että eihän nyt enää kiihdytetä tässä, että taipuuko vielä. Mut toi on oikeesti hieno auto ajakki, jos jollakin on ajohaluja, niin silti helppo auto, vaikka on nopea auto, niin ajaa. Sanotaan, että ei ainakaan niin menopelistä kiinni tossa, että suorituskyvystä ja noista niin mutkaa. Mä luulen, että tossa tulee ennemmin pää vastaan ennemmin kuin ton auton ominaisuudet. Mä luulen kans, että siinä käy sillä lailla. Aerodynamiikka ja kaikki kevyys ja jarrut niin toimii. Joo. Mut hyvä, että tykkäsit. Tykkäsin. Siis oli kokemus, että kyllä vähän niinku ekat kierrot mä ajattelin, että ei tässä, että kun hän seuraa noita jarrutuskohtia ja ajolinjoja ja sit kun lämmitettiin kaikki kunnolla ja sit mentiin se oikeasti kovaa, niin okei. No tähän on vielä vähän matkaa, että tälle niin ei pysty ajaa. Mut kierroksia alle vaan. Se tuntui, että nyt mentiin kovaa. Jes, tää oli hieno kokemus. Kiitoksia. Tämmönen ja Alastaron nettisivuilta löytyy lisätietoja. Mä menen nyt rauhoittamaan tuota kättä. Ja jos ette kaikki tiennyt sitä, että Alastarossa on paljon muutakin kuin moottorata. Täällä on meidän pumppulinna. Oi. Aika hauska sä. Niin. Tälleen vähän ajatuksia moottoriurheilusta. Tässä tulee aivan mielettömän fiilis. Adrenaliini nousee. Paljon parempi fiilis kuin esimerkiksi dokaamisesta. Mutta yksi huono puoli tässä on. Tää vaatii rahaa, mutta sekin on tavallaan hyvä puoli, että sun pitää mennä töihin, että sä saat sitä rahaa, että sä pystyt harrastamaan tämmöstä. Mut aivan mielettömän hyvä fiilis tulee. Suosittelen autourheilua kaikille. Ja sivuvaikutukset on vähintäänkin positiiviset.